Se on moro. Heinäpellolle. On just leikattu, niin mennään katsoa mitä löytyy. Täältä voi jotain kivaa löytyykin ehkä. On tässä ainakin vanha kylänpaikka tässä aika lähelle. Tää on nyt sit semmonen, että tässä ei ole vielä ainakaan meidän porukasta ketään käynyt. Niin sanotusti koskematonta aluetta, mutta mennään sen enempää höpisemättä niin katsomaan mitä löytyy. Siitä eka. Ensimmäisellä ylös. Kuivaa on tuolla. Ja se on alumiinilanka. Alumiinilanka. Siitä seuraava. Muttakin vähän rautaisemmaksi toi ääni. Mikäs siellä on? Se toi. Jaha. Taitaa olla joku korkin kappale. Alumiini se kuitenkin on. Siellä meni joku jo tökkä tuolla. Aha. Tuossahan se on. Alumiinia. Olisiko joku sinetti? Jaa, no. Semmonen. XP Iconi, niin tässä on nyt voimalinjat niin kuin näette. Niin, ei se ainakaan kauheasti ota häiriöä. Niin kyllä se nyt hyvin toimii. Ilmeisesti se multitaajuuskin ja sitten toi automaattinen ground balance on päällä. Joo. Oho. Nyt kestää aikaa. Vähän parempi ääni.
Siellä on jotain. Menee karkuun. No. Tuossa. Löytyyhän se. Häh. Mikäs se tämä on? Onks tää rasvanippa vai? Onko se rasvanippan toi pää? Vois ollakin. Katsotaan nyt noin huonommatkin äänet, kun eikä kauheasti mitään oo. Taitaa mennä kyllä raudan puolelle toi. No eipäs mennytkään, kun limsapullon korkin se repäsy juttu. Oho. Siinä on, taitaa olla loput siitä äskeisestä. Joo. Voisi olla aika varma, että onko tää Jaffa vai Vissy vai mikä tää. Kuitenkin. Tasa 70. Tää. No se jää tohon lapiolle. Joo. Se oli alumiinilanka. Täytyy tulla oikein katsomaan, kun tää on semmonen mihin ne krokotiilit puree, eiks oo? joo. Se hihna jakajan kyrpylä. Eiks oo? Joo, tässä Jumalauta. niinku 3 tommosta. Siinä on joku kiinnikki vielä tossa. Joo. Tossa toi. Joo. Mikäs tää nyt sit on? Mikä se on? Hihnajakajan Joku päivä. hihnaika se on, mut ei, en osaa nyt muistaa niinku ulkoa mikä, mut siinä on vielä kappalekin, kun siinä on ollut Joo. tuossa yhdessä välissä. Niin semmonen mikä puree siihen just. Joko siitä on lähtenyt Pääty. ne? Niin. Semmonen krokotiili. Joo. Eiks ne haukkaat näihin? Krokotiilit haukkaa tähän niinku, tai semmoset jotkut sudet. Joo. Ei nyt en osaa, mut kyllä se on ihan selkeä ärräkö. No. Mä katsoin, että joku roska taas. Ei se ollut roska toi. Roski. Joo. Jaha. Ei mikään kovin häppänä ääni. Tää oli kiva, että tästä kaveri löysi tosta. Tästä ihan lähelti tämmösen rautakautisen
Hihnajakaja. Jospa itsellekin tulisi. Oho. Se on joku rauta vai? Joo. Oho. Iso tommonen rautanaula vai voisiko tää olla jopa veneen niitti? Ei kai. Alkoi ajatus taas laukkaamaan, mutta kyse on joku naula. Kimakka ääni on. Olisiko jopa kolikko? Ei nyt luulisi, että se olisi ainoa, kun pakko se loputkin olla tällä. Ai sori. Klippinki. Ei. Joo. No niin. Kattosin, että on saanut multamaata. Niin, kyllä. Oi vitsi. On, selvä. Ai Hyvä että. kuntoinen. No niin. Oli Kustaa Vaasan klippinki 18 pennin 1500-luvun alusta. Vau. No niin. Ei tullut hukkareissu. Ei tullut hukkareissu. Jes. Tää antaa sitä. Laitetaan tähän sit paremmat kuvat vielä video. Tätä ei putsata juurikaan sen enempää kuin kevyesti vaan irtomullat pois. Mut joo, on se Kustaa Vaasan klippinki 1521 varmasti. Jotain sitä luokkaa. Asia. Noniin. Tää antaa pientä lisää ponttia tähän etsimiseen taas tämmönen. Se on kun tunni pari tässä kaivelee pelkki roski, niin tästä tulee iloinen ja kiva fiilis. Loistava. Ai että, kylläpä se oli kiva. Tai tuli kiva fiilis tosta kun löysi ton keskiaikaisen klippingin. Ei muuta kuin katsotaan. Tuleeko lisää, mutta tossa pörähtää rauta vähän mukaan. Mut se katsotaan. Menikös noin paljon ohi? Tais mennä. Oho. No. Kyllä se on vaan kaivettava nyt. Siellä näkyy vähän tommoista. Mikäs toi on? Joku rauta.
Tästä näyttää niinku muoto voisi niinku viitata tuohon esimerkiksi miaka ponsi. Tää on niin ohut. En tiedä mikä on. Tää otetaan varmuudeksi ylös nyt, kun tästä on löytynyt toi rautakautinen kaveri, löytyi toi helaaja, tai kun se jakaja ja toi klippinkin, niin otetaan tääkin nyt sit ylös mukaan. Tai siis tarkoitan täällä sitä, että otetaan koordinaatit ja laitetaan se mukaan ilppari-ilmoitukseen, niin tosta vähän muuten rautaesineellä on hyvä laittaa tällainen. Tota maata tonne joukkoon ja ilmat pois pussista ja kiinni. Se säilyy huomattavasti paremmin. Jos se on niinku ilman kanssa tekemisissä, niin se rapisee ja korrosio alkaa heti. Mut joo, siis näin rautaesineille. Maata pussiin mukaan ja säilytetään viileässä sitten. No niin, semmonen. Jaha. Siinä on. Olisiko sittenkin jopa ihan tuossa pinnassa? Nyt on hyvä ääni. Hyvän oloinen toi. Toi. ID-luku ja vielä kun muistais toi kamera. Kamera aina vähän kääntää kun nyt jännittää. No. Kolikko. Yes, ensimmäinen kolikko. Vai onko se nappi? Oho. Kolikkohan se oli. Kiikarit päähän hei. Ja se on olisiko nyt se taas se 10 penniä? Joo. Nyt näkyy tuossa keskellä 10. Eli kuparinen 10 penni. Noin 1920 lukua. Viime videossa löytyi samanlainen. Nyt me laita sitten enää tuohon videolle. Näette sen tästäkin. Noniin, loistavaa. Kaivetaan toikin, kun vaikka siinä vähän tommonen sivuääni on.
Oho. Minä kaivoin ohi. Oliko se mukaan ihan pinnasta se? Mikä se tämä on? Täytyy tutkia vähän tarkemmin. Näyttää kyllä alumiinilta. Joo. Painosta päätellen on alumiinia. No siitä, ei tässä nyt kerkeä ollenkaan huilimakaan. Ai. Maan matonen. Mato menee nyt pois. Meni vähän ohi, mutta tuossahan se sitten on. Lyijy. Ei vaan alumiininen korkki. No niin, siinä olisi sitten kaikki poimitut. Siinä on roskat. Alumiinia ja korkkia ja sellaista. 10 penniä kupari 1900-luvun alkupuolelta. Ja sitten toi, mä nyt en tiedä mikä toi on, mä otin sen varmuudeksi. Näyttää vaan niin miekon väistimeltä tai ponnelta. Tätä sekin mukaan. Ja sitten toi Kustaa Vaasan todennäköisesti. Klippinkin raha 1521 jotain. Eli päästiin keskiajalle. Tosta mä en tiedä vielä mikä se on, mutta tommoset. Ei siinä mitään, hei, niin kiitos. Jos jaksoitte katsoa loppuun ja pistäkää kanavatilaukseen, jos tämmönen metallietsintäharrastus kiinnostaa. Niin mulla voi laittaa sähköpostia, jos haluaa jotain yksityisesti kysellä tai ynnä muuta, niin se löytyy sieltä YouTube-kanava-profiilista. Sähköpostiosoite. Ja sitten on Metallin Etsintälöydöt Suomi Facebook-ryhmä, niin mä oon siellä ylläpitäjä. Sitäkin kautta saa kiinni. Voi rohkeasti kysyä, jos on jotain kysyttävää, niin metallin etsintään liittyen. Mut semmoista, ei mitään. Kohti uusia seikkailuja ja seuraavaa videoa. Se on moro.